saadaankin kuvattua vittu. Ei vittu kun mä en osaa käyttää, nyt tää kai kuvaa mun mielestä. Toivottavasti tää nyt toimii. Menkää alemmas sitten, hei. Menkää pois siitä. Jeepi. Millä fiilisillä? Ai saatana. Noniin. Menkää pois siitä tieltä sitten. Mites toi hei? Kato. Me vaan. Ujaa! Ottakaa kunnolla vauhtia nyt! Kunnolla vauhtia! Meitsi pysyy pystyssä! Hei! Meitsi pysyt on pystyssä! Laura nössöilee! Sain ton. Mä toivon ihan vitusti. Hyvä Keni.